Nyt vuorossa tehtävä 44 ympyräsektorin piirtäminen. Ja tehdään se tällä ympyräsektoritoiminnalla, eli keskipiste ja 2 pistettä. Ja klikataan tuohon orikoon, niin saadaan siihen se keskipiste ja sitten ne kehänpisteet täältä. Näin. Ja sen jälkeen sitten voitaisiin nimetäkin näitä ehkä vähän erikin tavalla, että merkataan pistettä A, niin nimetään se uudelleen niin pisteeksi O. Eli tämä on nyt tämä ympyrän keskipiste, johon tämä sektori liittyy. Ja siirretään se sitten tuosta kulmasta tuohon ulkopuolelle. Ja sitten ehkä tässä nämä pisteet voitaisiin nimetä kanssa. Laitetaan tolle nimeksi A ja sitten tälle viimeiselle pisteelle nimeksi B. Ja nyt on nämä pisteet tässä nimetty ja sen jälkeen lähdetään sitten määrittämään tätä sädettä sen A-kohdan mukaisesti. Eli käytetään tämä 2 pisteen välinen janatoimintoa. Klikataan sieltä näitä pisteitä ja sitten otetaan täältä tämä etäisyys- tai pituustyökalu. Ja sillähän voidaan klikata sitten janaa, mikä äsken piirrettiin, niin se kertoo sitten sen janan pituuden. Ja sitten vielä voitaisiin muuttaa sen nimi toisenlaiseksi, eli laitetaan sinne sitten nimeksi R. Eli säde on siis 7,24. No sitten P-kohdassa piti määrittää tämä kulma tälle keskuskulmalle, eli oikean kyljen piste, sitten kärkipiste ja sitten vasemman kyljen piste. Ja sinne saatiin tuo kulman suuruus sitten tulemaan. Ja siellä nyt on alfa on siis 45,62 astetta. Ja sitten vielä tämä sektorin keskuskulmaa vastaavan kaaren pituuden määrittäminen. Ja niin ikään käytetään sitten tätä etäisyys- tai pituustyökalua. Ja klikataan tuohon. Niin huomaatte, niin se antaa tuon sektorin kaaren pituuden. Ja sitä hiiren oikealle kun klikkaa tuosta, niin pääsee sitten muokkaamaan ja voitaisiin laittaa siihen sitten, että vaikka B on sitten vaikka tämä 5,77. Kaaren pituus on siis 5,77. Ja sitten vielä akselit pois ja taustaruudukko pois, niin tässä nyt on sitten tämä tehtävä 44 ympyräsektori kaikki ne määrityksineen.